Aivoverenkiertohäiriöt voi aiheuttaa haasteita elämään, mutta niiden kanssa ei tarvitse jäädä yksin. Esimerkiksi afasian, eli puheen ja kielen häiriön johdosta, ihminen voi usein olla syrjäytymisen vaarassa. Juttutuparyhmään voit tulla kuitenkin just semmosena kuin oot. Ryhmässä saa vertaistukea sekä mahdollisuuden osallistua, vaikka ihan ilman puhetta. Juttutuvassa keskustellaan eri teemoista ja tehdään erilaisia harjoituksia. Haluan näitä eleillä. Juttutuparyhmiä kokoontuu työväen ja kansalaisopistoissa ympäri Suomen. Älä jää yksin, vaan lähde rohkeasti mukaan juttutupaan. Kesytetään afasia yhdessä.